Erittäin hyvä päivä kaikille. Eletään tammikuun puolta väliä ja tällä kertaa ollaan ahvenenpilkki hommissa täällä Hossan kansallispuistossa ja Alavalakeisen lammella. Ja Alavalakeisen lampihan on tunnettu kirkkaasta veestä ja oikein isosta ahvenista. Ja päivä lähti sillä lailla käyntiin, että lähdettiin tuosta Isovalakeista pitkin kävelemään tänne Alavalakeista kohti ja siinä kertyi kävelymatka semmonen 3 kilometriä tuommoista valaamista uraa pitkin. Ja eikä siinä, niin lähdetään kahtomaan mitä päivä tuo tullessa. No niin, ensimmäiset reijät tässä saattiin tehtyä ja pikkuhiljaa alkaa valostumaan. Vielä on tuonne ihan pikkusen varovaisen hämärä tällä hetkellä tässä. Ja ruvetaan tuossa kamppeita virittelemään kassaa ja tuota tämän päivän pilikkeistä, että mitä sitä tulee käytettyä, niin tuossa aikaisemmin vähän jo puhuttiin, että voisi kokeilla noita ihan perus pystypilikkejä tapsia. Ja tänään lähden itsekin tosiaan ihan pystypilikki ja sitten on tämmönen vähän oranssin värinen pikkunen mormuska, niin tällä lähden sitten tänään kokeilemaan. Ja vähän kalastustaktiikkana tänään on semmonen, että ollaan katsottu syvyydet etukäteen ja tässä on semmoista 5 metristä suurin piirtein varmaan 8 metriä semmoista aluetta tässä lamme keskikohdalla, niin lähdetään sitten tästä niin kuin etenemään tuonne päin ja tehdään reikkejä semmoista 20-30 metrin välle aina, niin saadaan aika hyvin kalastettua tätä aluetta, niin lähdetään tämmöisellä suunnitelmalla tähän päivään ja katsotaan mitä tässä päivä tuli tullessa. Hei, siinä on kalaperkille, pelikö se kiinni? Mä eikä rupin somettelemaan, niin siinä on kalaperänä. Iso kala on. Nyt on tuli paksua viivaa, voin kertoa. Ihan oikeesti, tämä on iso kala jo. Jos tämä vaan ottaa kiinni. Nyt se on kiinni, Tomi! Nyt on hyvä kala. Katsotaan, jos se pysyisi kiinni, mikä kala sieltä löytyy. Jos on ahven, niin on kyllä useammassa rammaa väkisin. Ahvehan se on mun hyvä kuin ahve. Kato. Katsokohan mikä on ahve. Näistä tultiin pois hakemaan. No niin.
Hei, kala tuli pohja. Nyt on isomman näköinen. Nyt on paksun näköinen viiva. Hei, nyt on kiinni. Hyvän kokoinen kala on. Hyvän kokoinen. Katohan nyt lähtee vetämään siimu. Oi, on iso. On iso. Oho. Tämä on ihan oikeasti vettä siimoja. Mikähän täällä? Oi. Tämä on tuo kaiju anturi pois. Tämä on pojat iso kala. Tuossa on ahve. Toivottavasti on ahve. Melekosti humputtakin. Ihan heti perään, kun Jonilla oli kalaa, niin heti perään uutta kallaa kiinni. Voi jeesto, että on mukava. Mukava tämmöstä väsytellä. Voi jeestos pojat, mikä aahe. Ei jumalauta. Kahtokka. Ei hemmetti viekkö. Vitsettä on komme. Tämä on varmaan suurin piirtein samankokoinen, mikä Jonilla äskettä oli. Ei varmaan kaukana. Semmonen varmaan 600 ramma, ainakin vähintään 600 ramma tälle äkkisilmäksellä näyttäni. Vitsi! Hieno tilanne kyllä. Ihan just tulin tähän reijälle, niin kun Joni oli saanut ton kalaan, niin huomasin, että pohjassa heti rupeaa isompi kala näkymään ja kaiussa hyvin piirtikin tuota kallaa. Ja ei kyllä kauan mennyt, niin se oli kiinni ja komia ahven saatti ylös. Joo, se päivä alkaa pikkuhiljaa olla loppupuolella ja tässä 4-5 tuntia kritti hyvällä päivän näöllä pilikki tässä ja tosiaan niin melko paljon päivä jatkunut tässä, että varttia vaille 3 kilonäyttä ja näin hyvin näkyy vielä ja eikä siinä, joskus pitää lähteä poiskin, niin laitellaan kamppeet tässä kassaan ja lähdetään seuraavaksi kahtelemaan, että miltä se tuo autiotupa tuossa rannassa näyttää. Nyt on saatu loppusyöpöttelyt tehty ja tuossa tuli käyttö vilikas autiotuppaa, että jos jollain on kiinnostusta tuossa yöpyä, niin voisi sanoa, että suurin piirtein ehkä 5 henkilöä mahtuu oikein hyvin tuossa nukkumaan ja tuossa on lisäksi tuommoinen kamina, että lämpöä pirttiinkin saapi, että semmoinen vaikka sitä hyvinkin yksinkertainen autiotupa ja oikeinkin voisi sanoa, että kommeitte maisemien äärellä. Tätä pilikkipäivää, jos lähdetään miettimään, niin aika paljon oli semmoisia kohtia, että kaikuluotta, missä nähtiin, että siellä jotain pienempää kallaa oli, mutta niitä pienempiä ei tuttu saamaan. Onneksi kuitenkin päivä toi tullessaan 2 molemmille oikein tuommoista kommea tai ahventa. Ehkä voisi arvioida, että paino oli semmoista 600-700 rammaa. Voisi sanoa, että lähettiin ehkä sillä odotuksellakin tähän päivään, että se saattaa olla joku yksittäisen kalan päivä, että mitä suurempia saaliita tästä ei lähettykään toivomaan, että nimenomaan näiden isojen kalojen toivossa ne tultiin ja siinä onnistuttiin oikein loistavasti. Mutta tässä on pitkä kotimatka tosiaan eessä, niin kuin aikaisemminkin tuossa on todettu, niin lähettähän tästä maisemia ihailen tuonne autolle päin ja katsotaan, mitä seuraava jakson merkeissä saadaan sitten tehtyä. Ei muuta kuin kiitoksia kahtomista ja laittakaahan tykkää, jos oli miellyttävä video. Me nähdään seuraava jakson merkeissä.
Se on moro.